Tänään pitäisi viedä jäpä tutit pois, ja mitä ihmettä ne tekee Milan suussa? Mitä? Mitä ihmettä? Onneksi noi lähtee tänään. Sä et oo kuule moneen vuoteen syönyt tuttia, mutta mikä se tänään sinä? Kelle me viedään ne tutit? Sulle. Lampaille. Jäpäällä, montako tuttia sulla nytkin siinä? Kolme. Ja sillä on oikeesti neljä. No just. Ja kenelle viedään sitten? Viis? Joo. Okei. Okay. Kenelle me viedään tutit? Tää. Niin just. Tää. Miten me päästään noista eroon? Jännä nähdä, miten käy. Voin ottaa sut videoon mukaan toki. Meillä oli kuule ihan ääretön homma löytää lammas. Mä ajattelin, että se on ihan easy, että nyt voidaan ruveta mua yli 2 viikkoa sitten varmaan ruvettu jäpälle puhumaan, että jonain päivänä viedään lammas vauvalle hänen tutit, kun hänestä tulee sitten iso poika. Just niin! Niin, välillä hän on ollut tasan kanssa samaa mieltä ja välillä hyvin paljon pitkälti eri mieltä asiasta. Mutta tänään on se päivä ja voi että kiitos vihdin tiluksilla kotieläinpiha. Teiltä löytyi lammasvauvoja, joita pääsee katsomaan. Voi että mä googletin ja soittelin ja kyselin kaiken maailman lampaita. Live Farmillakin on lampaita, mitä me yleensä käydään aika paljon siellä, mutta niillä on lammasvauvoja. Ja sitten niillä oli tänään kerintä, niin ei päästy muutenkaan siellä käymään. Mutta ihana, pistin tuonne vihtiläiset Facebook-ryhmään ja kysymyksiä, että onko kellään lampaita. Ja jääpä syö ne tutit kohta lammasvaivoille. Niin, ja sieltä tosiaan Vihdi Tiluksilla paikkani vastasi, että tervetuloa. Ja sinne me kohta tästä lähdetään. Jääpä, ootko valmis antaa tutit lampaille? Joo, jääpä on kyllä valmis. Jännä nää, miten käy. Ei. Eikö? Ei. No okei, nyt se on valmis. Täällä oikeesti se on valmis. No niin, sit mennään. Kohta mennään kattoo lammasta. Tutti annetaan lampaalle. Tutti. No niin, kun monta tuttia. Onks Milalla vielä yksi? Älä sitä omaa suhun laita. Älä suhun. Ai selvä. Täällä me nyt ollaan. Kato, sekin haluaisi sun tutin. Joo. Niin, se haluaisi kans sun tutin, mutta mennäänkö kattoo lampaita? Joo. Joo, mennään kattoo missä lampa. Kiikkukin olisi siellä. No sieltä kuuluu nyt, että mä... Kossu jää syömään porkkana. Mennään me tänne. Tuu jäpä. Oi. Ne on vähän kovaäänisiä. Antaa niille vähän tosta ruokaa. Ne on ihan hirmu kirttejä, mutta ne on kovia tyttöjä juttelee. Jaha, kossu tulee porkkanan kanssa mukaan. Noniin, mene vaan sinne. Saanko toi possu tulla tänne vai pitäisikö se jäädä? Se voi jäädä sinne. Noniin. Saa se tullakin. Voi mitä täällä on. Täällä on kanoja ja lampaita. Voi mikä ihana pieni lammas täältä löytyi. Voi että. Ja tuolla on 2 lisää. Se syö siellä mamman tissi. No katonpa, siellä on yksi kana. Varmaan mulla. Siinä taitaa olla kukko. Eiks okei? Oh, eikö onks toi? Joo. Saaks tuota pikkulammasta silittää? Saa. Hän on Pauliina. Hei Pauliina, mun pikkusiskon nimi on Pauliina. Okei. Okay. Pauliina on tänään just täyttänyt 2 viikkoa. Moi.
silitä vaan, se tykkää, että se häntää heilu. Se heiluttaa häntään, niin silloin se tuntuu hyvä. No terve äiti lammas. Ai sä menet siellä toisilta syömään vähän. Toisillako on ja sulta loppu? Sun kanatko söi sun? Moi! Moi! No niin, kato siinä. Jääpä antaa lampaalle tuttia. Tänne pitäisi jättää nyt sit jääpä tutit lampaille. Niin. Tutti. Niin. Nuo lammasvauvat saa sitten sun tutit. Ei kestä, kun ne oikeasti syödä tutteja. No niin. Heittää pois. Tää vaan kattoo, ettei ne oikeesti pudäisi siitä palasta. Kato, otaks se tuo? Olette hupsuja lampoita. Ääni tulee, niin onko kova ääni? Annetaan sille tuttia. No niin, hyvä. No katso, kokeilla, mitä se sanoo. Täällä vähän orpona nyt, kun kaikki kaverit saa tuttia, mutta hänelle ei ole. Pidä sillä paikallaan sitä. Se on jo niin iso, että se ei syö tuttia. Jääpä älä enää omaa suuhun laita niitä tuttia, kun ne on lampaa suussa. Siellä on. Ensin vähän lampaa suuhun ja sitten vähän omaa suuhun. Vastustuskykyä, Tuolla on iso ääni. Iso ääni tulee. Niin. Ääni. Ai sä heitit nyt sen. No heitä. Heitäks sä senkin? Hyvä. Ja sen? Sä? Joo, heitä kaikki. Hyvä. Nyt lähtee tutit. Noin, nyt on kaikki tutit heitetty. Sano hei hei tutit. Sano vieläpä hei hei. Hei hei. Joo. Sanotaanko me sitten hei hei lampaillekin? Ja hei hei kanat. Ja iso ääni kuuluu, siitä lampaasta. Iso kiitos nyt sitten tänne tiluksille. Saatiin tuoda tutit. Kivahan se on, että meidän karitsat saatu. Katso, no siinä se on melkein mun sylissä. Ihan mahtava homma. Sinne jäpä heitti tutit. Hei hei tuteille. Niin. Tutti jää tänne. Tähän on miettiväinen ilme, että mikä näinkö se tässä nyt sitten kävi, mutta tota... Itse on hyvä, voisit videolla. Ei, ei. Hei, hei, kanat. Ei, ei. Ei, ei. No niin jäpä. Sinne jäi tutit sitten. Hyvä. Nyt sä olet jäpä iso poika. Sinne jäi tutti lampaalle, joo. Annaks se yläfemman äitille? Hei. Jäpä. Yes. Yeah. Tossa videolla aikaisemmin näytti niin kivalta ja helpolta tuo jäpän tutista luopuminen, mutta tota, nyt kun koitti tuo nukkumaan aika, niin tota, moi rakas, hän niin sydäntä riipivästi itki ja tutti. Rakauvoita, mua kävi niin sääliksi, missä hieroin ja raavin, rapsuttelin selkää, piirsin selkää ja yritin kertoa juttuja ja lauloa ja vaikka mitä. Ja kyllähän hän siihen sitten rauhoittui, mutta veikkaan, että aika monta kertaa tulee heräämään ensi yönä. Katsotaan miten käy, mutta oli helppo näköjään luopua tutista, mutta kun se todellisuus iski illalla, että sitä tuttia ei oikeasti ole, niin olikin vähän rankempaa, mutta tota, semmoista kai se on. Kyllä.
Kyllä jääpäkälän kestää. Mä odotin tähän samalle videolle vielä toisen illan raportin. Eli nyt on toinen ilta, kun jääpä meni nukkumaan ilman tutteja. Ja tänä iltana ei ollut itkua. Mentiin sänkyyn, niin jääpä sanoi vaan bää, bää. Tarkoittaa ensin sillä, että lampaille vietiin tutit. Onkohan on reipas poika. Katsotaan, jospa tämä jatkuisikin tällä samalla mallilla. Eli hyvin meni tuteille hyvästi heittäminen. Suosittelen tämmöistä tekniikkaa. Mutta ei välttämättä ehkä kannata sanoa tarkkaan, että mille eläinvauvalle ne tutit viedään, koska mulle tuli pieni dilemma siitä, mistä mä sen lampaan löydän. Eli kannattaa sanoa ihan vaan, älkää kissat tapelko. Niin, kannattaa sitten vaan sanoa, että viedään eläinvauvalle ja vähän pohjustaa sitä tilannetta, että eläinvauvalle viedään. Ja sitten kun tietää tarkalleen, että mille, niin sitten vasta rupeaa kertoa, että mille eläinvauvalle se viedään. Pääsette vähän helpommalle.